Ja mulla oli tarkoitus tässä aktivoida väkeä ajattelemaan. Riita tuossa muistutteli, että hyvinvoinnin edistäminen on tarpeellista ja sen yksi osa on se, että istuminen on vaarallista, mutta ei me vielä nousta seisomaan vasta seuraavassa tauossa. Mutta nyt kuitenkin pieni ajattelukysymys siitä, mitä tämä yhdenvertaisuus palveluissa oikein on. Oliko screenillä täällä sieltä? Eli onko meillä, mitä? Osallistumissivu on äänestys, tai siis kysely. Mehän kaikki haluamme tarjota yhdenvertaisia ja asiakaslähtöisiä palveluita, juuri niin kuin Riita tuossa sanoi. Ja jokainen sitä yrittää tehdä omassa yksikössään, omassa tiimissä, niiden omien asiakkaidensa suhteen. Ja mikäs, ja kaikenlaiset asiat sitä voi edistää, eettiset pohdinnat ja opiskelu ja johtaminen ja sellaista. Ja tässä on nyt 4 keskusteluissa aina silloin tällöin esiin tulevaa mahdollista vaikutusta. Ja teidän oma suosikkinne on nyt kysymyksessä. Mikä vaikuttaa? Ja kovaa vauhtia näkyy yksimielisyys kasvavan, tai siis ei täysin yksimielisyys, koska näkökulmia tietenkin on monenlaisia. Ei tätä ilman hoitajia tai liian kiireisten hoitajien kesken oikein tahdo onnistua, mutta se, että asiakkaat otetaan mukaan siihen suunnittelemiseen, siihen palvelun, oman palvelunsa muotoiluun. Se on eri asia kuin palvelumuotoilu sitten siinä palvelutarjottimella tai palveluvalikossa. Aivan. On siis tarkoitus saada asiakas osalliseksi ja yhdenvertaista palvelua. Ja ne on jossakin määrin sama asia. Riitan johdatuksessa se yhdenvertaisuus kiteytyy aika paljon siihen, että ihmiset saa sitä, mitä tarvitsevat. Mutta sitten hieman konkreettisemmin, kun ihminen, iäkäs ihminen, on palveluita hakemassa, palveluita tarvitsemassa, ollaan hänen kanssaan järjestämässä tai hänen puolestaan järjestämässä niin palvelua, niin se yksi ihan keskeinen osa sitä yhdenvertaisuutta, sitä, että sainko reilua palvelua, on, että minut kuultiin ja minun tarpeeni ymmärrettiin. Se hoitaja tai se lääkäri tai se sosiaalityöntekijä, jonka kanssa keskustelin, hän todella tajusi, mistä on kysymys. Hän ymmärsi, mitä minä tarvitsen, vaikka en osannut sitä itse sanoa. Ja tämä on se meidän ammattitaitokysymys, että me ymmärretään sen asiakkaan tarpeet senkin pitemmälle kuin mitä hän itse sen muotoilee. Kyse ei siis ole vain siitä, että annetaan hänelle sitä, mitä hän keksii ensimmäiseksi pyytää. Ja sitten kun ne tarpeet ymmärretään, niin sitten mietitään, että no mikä ratkaisu tähän olisi se paras ratkaisu, joka sekään ei välttämättä ole se, mitä se ihminen keksii ensimmäiseksi pyytää. Siis ensimmäinen on, että hän ei välttämättä edes ymmärrä ihan sitä, mitä hän tarvitsee, muun muassa sitä, että joskus on hyödyllistä tehdä diagnostiikkaa ja löytää se kummallinen sairaus, joka tämän hankaluuden takana on, ja kuntoutusmahdollisuus, jota ei tullut ajatelleeksikaan. Mutta sitten se, että ei se välttämättä tarkoita, että tarvitaan vaikkapa nyt 3 käyntiä päivässä kotihoitoa tai muuttopalvelutaloon, jos se ei itse asiassa ole se tarve. Tai jos se tarve voitaisiin ratkaista jollain ihan muulla palvelulla.
Ja sitten yhdenvertaisuutta on, että sitten se mitä tehdään, tehdään yhdessä ihmisen kanssa, siis sen asiakkaan kanssa, hänen läheistensä kanssa ja yhdessä niiden ihmisten kanssa, jotka osallistuu siihen ja se on silloin se koko tiimi yhdessä. Ja kun niitä ratkaisuja haetaan sitä asiakkaan tarpeisiin, on ymmärretty sen asia, kuultu se asiakas ja ymmärretty ja tehty yhteisymmärryksessä hänen kanssaan niitä suunnitelmia, niin se lopputulos on, että ihmisen huoli hälvenee ja hän saa elää sitä haluamansa elämää niissä puitteissa, mitkä on mahdollisia siinä elämän vaiheessa, niin iäkkäällä mahdollisesti haurastuneena, mahdollisesti ystävät on hävinneet ympäriltä joko muualle maailmalle, mitä lapset ja lapsenlapset tahtoo nykyään kovasti tehdä, tai sitten ystäväporukat hautaan ja jää yksin, ei maha mitään. Mutta niissä puitteissa täytyy haluamansa elämää elää. Ja sitten se palvelu sinänsä ei oikeastaan ole se ratkaisu. Ja silloin siitä seuraa pieni näkökulma siihen riitan esiin nostamaan, että selkeät kriteerit on tärkeä väline allokoida resursseja, ohjata, että se kriteeri ei itse asiassa osoita sitä, että tarvitsisi tämä ihminen sitä palvelua. Se kriteeri vaan sanoo, että tällainen henkilö saattaisi ja niin kuin muiden, tai monet tällaiset ihmiset itse asiassa tarvitsee tuota palvelua. Monet hyvin vaikeasti dementoituneet, paljon arjessa apua tarvitsevat ihmiset ei todellakaan löydetä muuta ratkaisua kuin, että he on ympärivuorokautisessa hoidossa. Mutta ei kaikki. Osalle löytyy muita ratkaisuja. Ja tästä mulla ei itse asiassa nyt tällä kertaa ollut numeroita, mutta niin tapahtuu. Kun tehdään palvelutarpeiden selvitys osana asiakasohjausprosessia RAI-välineillä ja otetaan kiinni siitä ja jaetaan se joukko, jolle tämä tehtiin erilaisiin ryhmiin ja tunnistetaan sieltä niin hyvin kuin RAI-välineen mittareista tiivistämällä onnistuttaisiin etsimään sellainen joukko, joka vaikkapa on kohtalaisen, mutta rajatun avun tarpeessa. Tarvitsee johonkin apua, mutta ei kaikkeen elämässä. Niin tästä joukosta, joka siis tämän tarpeen näkökulmasta on yhtenäinen joukko, suhteellisen homogeeninen, paljon homogeenisempi kuin se kaikki iäkkäät, jotka on yksilöllisesti hirveän erilaisia. Tälle homogeeniselle joukolle kuitenkin, kun katsottiin, mitä he saivat sitten 4 kuukautta myöhemmin, niin ratkaisu, se palveluratkaisu vaihteli täysin. Siellä oli merkittävä osa sellaisia, jotka ei saa mitään säännöllistä palvelua. Ovat saaneet jotain palvelua siinä lähellä sitä arviointia, ehkä kotiutuneet sairaalasta. Ja sitten se oli siinä, käyneet terveysasemalla mahdollisesti. Ja sitten osa, jotka sai lyhytaikaista kotihoitoa, osa, jotka sai pitkäaikaista kotihoitoa, osa, jotka oli pelkän omaisavun varassa, ja osa, jotka oli siinä tilanteessa päätyneet ympärivuorokautiseen hoitoon, ja osa oli tietenkin jo kuollut. Et se palvelutarpeiden kartoitus, joka RAIlla tehdään, se oikeasti auttaa ymmärtämään, mutta ei toimi ainakaan nykyisessä palveluohjausjärjestelmässä sillä lailla, että se itsessään pakottaisi johonkin tiettyyn ratkaisuun. Siis meidän täytyy kuulla jokaista. Meidän täytyy ymmärtää sen asiakkaan tarpeet, muuten ei saada aikaan sitä yhdenvertaisuutta ja muuten ei ole osallisuutta, jolle ei olla kuultu. Ja kysymys on, että no pitäisikö siis kaikille palveluita tarvitseville iäkkäille tehdä yhtenäisellä tavalla RAI-arviointi? Ja niinhän juuri Sari Ahonen sanoi, että
on tarkoitus Varsinais-Suomessa tehdä. Mutta niin ei ole kyllä monessakaan paikassa Suomessa vielä tehty. Niissäkään paikoissa, no niin, sitten toinen osa sitä on, että kun tehdään se arviointi, niin olisi tarpeen, että se asiakas itse osallistuu siihen arviointiin. Muutenhan emme ole oikeastaan kuulleet sitä, vaan vain arvioineet, että joo, sä näytät nyt tällaiselta ja joo, tarvitset varmaan noita palveluja. Ja siinä yhtenä osana, että kun meidän iäkkäät palveluntarvitsijat oikeasti saattaa tarvita tukea siihen voidakseen osallistua, niin se läheisen mukanaolo on itse asiassa yksi tärkeä osa sitä osallisuutta. Ja sitten haasteena on tämä, että osaammeko kuulla sitä, mitä asiakas itse odottaa, toivoo, tavoittelee, mikä olisi se huoli, se ratkaisu, jota kohti pitäisi se pyrkiä. Ja todellisuutta on. Ja jälleen mä en näytä numeroita, koska ne vertailut ei ole ihan reiluja, jos vaikka näyttäisikin eri alueilta Suomesta erilaisia numeroita. Mutta kaikkialla on se tosiasia, että moni palveluiden tarvitsija ja moni palveluiden saaja jää ilman RAI-arviointia. Siis saavat jotakin palvelua pitkäaikaisesti tai lyhytaikaisesti. Ja se palvelusuunnitelma on tehty jollain muulla perusteella. Tämä tapahtuu myös sellaisilla alueilla Suomessa, jossa on jo pitkän aikaa johto ja koko henkilöstö sitoutunut siihen, että pyritään kattavaan RAI-arviointikäytäntöön. Ja tämä tapahtuu sekä kotihoidossa että ympärivuorokautisessa hoidossa, että asiakkaista osa jää tämänlaisen arvioinnin ulkopuolelle. Se ei tarkoita sitä, etteikö heitä olisi kuultu ja arvioitu, koska tietenkin kaikki noudatamme vanhuspalvelulakia ja teemme hyvää hoitotyötä, mutta se jättää avoimeksi sen kysymyksen, että no mitäs palvelua sitten järjestettiin niille ihmisille, joita ei arvioitu. Ja jos kysytään, mitä RAI-vertailutieto siihen antaa tietoa, niin eihän se voi antaa mitään tietoa. Osallistuuko asiakas siihen RAI-arviointiin? Sehän kysytään osana RAI-arviointia, että kuka se oli mukana. Ja siitä tehdään vertailutietoa ja sitä monet kunnat, kaupungit, organisaatiot, myös yksityiset palveluntuottajat seuraa osana sitä omaa kehittämisjärjestelmäänsä. Ja on aivan ilmeinen muutos viimeisten vuosien aikana, että lisääntyvässä määrin asiakas on mukana siinä arvioinnin tekemisessä. Mutta siinä on suurta vaihtelua. Siis meillä on paljon yksiköitä ja meillä on paljon alueita, jossa tämä osallistuminen RAI-arviointiin ei ole valtavirtaa. Ja tietysti voidaan sanoa, että niin, se varmaan on niin, että sellaiset yksiköt, jotka hoitaa pitkälle dementoituneita asiakkaita, niin eihän siellä se asiakas oikein voi olla osallisena. Joo, se on vaikeampaa. Ja yksiköt, joissa kognitiotaso on huonompi, CPS-arvot korkeammat, niin siellä tämä osallistuminen, asiakkaan osallistuminen arviointiin on hieman harvinaisempaa. Korrelaatio on. Mutta paljon isompi vaihtelu on jäljellä, selittämättä. Se kognition taso ei selitä tästä asiakkaan osallisuudesta, vaan se on toimintatapa. Millä tavalla se arviointi tehdään, missä määrin asiakasta otetaan mukaan. Eli siinä on yhdenvertaisuusmahdollisuutta. On mahdollisuutta kehittää suomalaista toimintaa. Ja mä en nyt erityisesti sano, että se on varsinaissuomalaista toimintaa, vaan ylipäätään Suomessa. Meillä on paljon vaihtelua siinä, kuinka asiakkaat osallistuvat. Entäs ne asiakkaan omat tavoitteet? Niitähän ei RAI-arvioinnissa ole varsinaisesti kysytty. Siellä on kysytty sitä, että onko jokin tavoite toteutunut. Mutta nyt
uusissa 2018 käyttöön tulevissa RAI-välineistöversioissa kerätään suoraan tietoa siitä asiakkaan ilmaisemista tavoitteista. Meillä ei ole vielä mitään vertailutietoa näyttää siitä, mutta se on hyvin jännittävää sitten, kun sitä saadaan. Ja tämä on yksi osa sitä, että me halutaan olla THL:ssä mukana, tässä RAI-vertailukehittämisessä mukana, siinä osallisuustyössä, jota kuultiin, että kaikissa kunnissa yritetään tehdä, ja josta Riittakin sanoi, että tämä on keskeinen osa sitä asiakaslähtöisyyttä. Asiakkaan omien tavoitteiden ymmärtäminen ja niiden toteutumisen seuranta, tämähän tulee kertomaan meille tästä työstä ja sen yhdenvertaisuudesta jotain ihan muuta kuin mitä tähän asti on tehty. No joo. Sitten se ydin RAI-arvioinnissa ja sen yksilökäytössä on, että siinä kartoitetaan todella sen ihmisen omat toimintakyvyn alueet ja siihen liittyvät avun tarpeet. Ja niitä tarpeiden lähteitä todella on monenlaisia. On arkiavun tarvetta, on kognition vajetta, muistioireisuutta, on sitä, että saaks läheisapua vai ei. Silloin palveluja voi tarvita enemmän, jos läheisapua ei ole. Yksinäisyystarpeet ja eristyneisyystarpeet, terveyden vakauteen tai epävakauteen tai varsinaisiin hoitotoimiin liittyvät tarpeet ja kuntoutumisen mahdollisuudet. Mä vielä tuohon näköjään olen kirjoittanut muodon kuntoutuksen mahdollisuudet, mutta yritän aina muistaa, että kyse on myös kuntoutujan omasta kuntoutumisesta. Ja jotta me voidaan tehdä vertailutietoa sen tarpeiden pohjalta, meidän tarvii muodostaa yksinkertaistettuja ryhmiä. Silloin kun tehdään yksilötyötä, se yksilö täytyy ymmärtää yksilönä ja hänen kaikki tarpeensa täytyy ymmärtää ja hänellä on aivan erityiset tarpeet. Mutta silloin me ruvetaan puhumaan yhdenvertaisuudesta, meidän täytyy ruveta laskemaan ja laskemaan yhteen ja tekemään, muodostamaan asiakasryhmiä, tarveryhmiä, segmenttejä ja se aina on keskinkertaistamista. Ja silloin ei enää oikeastaan olla puhumassa siitä, että saiko mummo Mutikainen sen, mitä hän tarvitsee, vaan siitä, että onko toimintatavat sellaisia, että ne ylipäätään kohdistaa palveluja niille, jotka ylipäätään niitä tarvitsee. Ja tässä mä oon tehnyt sitten yhdenlaisen tämmöisen rajauksen. Ja tämä rajaus on, että katsotaan suomalaisia toimintayksiköitä ympärivuorokautista hoivaa tarjoavia yksiköitä ja niiden asiakaskunnasta otettu yksi siivu. Ne, joilla on jonkin verran alentunut kognitio, CPS-arvo 1 tai 2 ja siitä joukosta vielä 3 alaryhmää, ne joiden ADL, siis 0-6 vaihtelevan 7-luokkaisen ADL:n taso on 0, eli päivittäisissä perustoimissa on itsenäinen. Ne, joilla ADL on 1 tai 2, eli alkaa olla jo siinä päivittäisissä perustarpeissa avun tarvetta. Ja sitten se joukko, jolla on se jo paljon avun tarpeita perustoimissa. Ja mikä on tässä joukossa sitten se terveyden epävakauden tila näissä eri yksiköissä? Ja me nähdään, että on yksiköitä, joissa tai eri kuntia, itse asiassa nämä on kuntia, joissa ADL0 CPS12 ryhmän CHESS-keskiarvo on hyvin pieni, 0,4. Ja sitten on alueita, kuntia, joissa niissä ympärivuorokautisen hoidon asiakkaissa tai myös terveydenvakauspistemäärä on jo 1,1, joka itsessään ei ole hirveän suuri, mutta keskiarvona se on jo paljon enemmän kuin 0,4.
Ja sitten siinä paljon apua tarvitsevien ryhmässä jälleen siellä on suurta vaihtelua. Siis se pelkkä CPS ja ADLn kognition ja arkiavun tarpeen yhdistelmä asiakasryhmänä ei vielä kerro kaikkia hoidon tarvetta, koska siellä on tätä terveyden epävakautta mukana. Ja aivan samanlainen vaihtelu on kotihoitopuolella. Samoissa ryhmissä kotihoidossa tuo ryhmä, jossa on CPS 1, 1 ja 2 ja ADL 3, 4, 5, 6, niin se alkaa olla jo aika pieni, koska tätä ryhmää on aika vaikea järjestää kotihoidossa tukea. Varmasti monilla heistä on läheisapua olemassa. Mutta sielläkin on suuria vaihteluita tuossa CHESS-arvossa. Siis onko tässä eri toimintayksiköt yhdenvertaisia keskenään? Onko niiden vertaaminen reilua? On se kysymys, johon tämä antaa pientä kysymystä. Sitten päädytään, kun on ymmärretty se asiakkaan tarpeet näin monipuolisesti, ja tuosta puuttui siitäkin muita tarveulottuvuuksia, sitä käytösoireita, mielenterveyshäiriöitä, siellä puuttui yksinäisyystarpeet tuosta äskeisestä hahmotuksesta, niin ne ratkaisut sitten sen tarpeen mukaan, isot ratkaisut on, että järjestetäänkö ihmiselle apua kotona vai järjestetäänkö se apu niin, että tarvitsee muuttaa pois kotoa ympärivuorokautisen hoitoon. Oliko sittenkin se jokin kuntoutustoimi, joka tässä tarvittaisiin? Paljonko sitä arkiapua järjestetään ihmiselle ja onko sitä läheisapua saatavana? Tällaisilla työkaluilla sitä sitten suunnitellaan yhdessä asiakkaan kanssa se palvelukokonaisuus. Ja kuinka kävi tälle ryhmälle, joka tuossa äskeisissä ryhmissä oli se keskimmäinen, CPS on yksikkö tai kaksi, ja ADLkin on yksi tai kaksi. Ja nyt on yhdistetty joukko, ja kuinka iso osa tästä joukosta oli kotona, kotihoidossa, ja kuinka iso osa tästä joukosta on ympärivuorokautisessa hoidossa. Se kotona osa näkyy tässä, ympärivuorokautinen sitten se loppuosa siitä 100%, ja nuo on eri kuntia Suomessa. Ja vaihtelu on suurta. On kuntia, joissa 2/3 tästä ryhmästä, CPS 1-2, ADL 1-2, on kotihoidon onnistuttu järjestämään. Ja on kuntia, joissa reilu 1/3 onnistutaan järjestämään kotihoidossa, tai 2/5, 40%. Ja tämä on niitä ratkaisuja, jotka sitten poikii paljon niitä kustannuksia ja investointitarpeita ja henkilöstön sijoittumista ympärivuorokautiseen hoitoon tai ei. Se, että missä hoidetaan ne, jotka naapurikunnassa osattaisiin hoitaa kotihoidossa. Se toinen näkökulma. Kuntoutusta vai ei? No se vaatii sitä, että uskotaan, että olisi kuntoutumisen mahdollisuuksia. Ja RAI-arvioinnissa kirjataan, uskooko asiakas itse voivansa parantaa toimintakykyään. Ja kirjataan, uskooko hoitaja, että asiakas voisi parantaa toimintakykyään. Ja nyt sitten kuinka monella asiakkaalla jompikumpi näistä on merkattu mahdolliseksi. Siis onko kuntoutus uskoa vai ei? Ja voisi ajatella, että sehän varmaan riippuu siitä, kuinka vaikeasti henkilö on toimintakyvyltään vaikeutunut, eli kuinka korkea tuo ADL-pistemäärä on. ADL 3-6, aika paljon avun tarvetta arjessa, ja CPS:kin jo alkaa vilkuttaa 1-2, ja silti on toimintayksiköitä, tai kuntia, joissa lähes 90% tästäkin ryhmästä uskotaan, että kyllä siellä on kuntoutumisen mahdollisuuksia. Ja itse asiassa tuo toimintakykytaso ei näytä olevan se, joka määrittää, kuinka hyvin meillä uskotaan kuntoutumisen mahdollisuuksiin, vaan se, miten siellä kunnassa ja toimintayksikössä nähdään tämä mahdollisuus. Se on siis osaamiskysymys.
Se on kulttuurikysymys, se on toimintatapakysymys, eikä kiinni siitä asiakkaan, no tässä tapauksessa kognitiivisesta ja arkisuoriutumisen toimintakyvystä tai avun tarpeesta. Olisi voinut olla toisin. Ja sama juttu kotihoidossa ja vaihtelu itse asiassa vielä suurempaa. Uskotaanko vai eikö uskota siihen, että olisi kuntoutumisen mahdollisuuksia? No sitten on tietysti toinen asia, että järjestetäänkö sitä kuntoutusta? Tehdäänkö jotain sen eteen, että se kuntoutumismahdollisuus realisoituisi? Ja itse asiassa kuntoutus ammattihenkilöiden mukaan tuominen osaksi sitä hoitoa vaihtelee myös aika tavalla, mutta ei ole läheskään sitä luokkaa kuin mitä uskotaan, että kuntoutuminen olisi mahdollista. No, onhan meillä kuntoutumista edistävää hoitotyötä paljon, ja siihen tietenkin täytyykin nojata. Mutta sitten se yksi ratkaistava kysymys hoitoa suunniteltavissa, yhdenvertaista, reilua, tarpeiden mukaista palvelua suunniteltaessa, että sulla on sitten tällaiset avun tarpeet, paljonko sitä apua saa. Ja LTC-RAI-välineellä sitä ei varsinaisesti kysytä, että kuinka monta tuntia sait sitä ympärivuorokautista hoitoa, koskapa ympärivuorokautinen on ympärivuorokautista. Mutta kotihoidon puolella sitä kysytään. Ja tässä nyt on rajapantu tässä tapauksessa siihen, että moniko asiakas sai kotihoitoa enemmän kuin 3,5 tuntia viikossa, joka siis olisi 7 päivälle laskettuna 0,5 tuntia päivässä tai enemmän. Ja voisi ajatella, että no arkiavun tarve ja muistisairauden vaikeusastehan aika lailla kertoo sen, että kuinka paljon sitä apua tarvitsee kotona, kuinka moni asiakas tarvitsee noin intensiivistä kotihoitoa, mutta ei. Taas kerran vaihteluvälit tuon tarveryhmän sisällä on paljon suurempia kuin tarveryhmien väliset erot. Merkillistä, eikö totta? Onko tämä yhdenvertaista palvelua, onko tämä sitä, mikä vastaa sen asiakkaan itse tunnistamia tarpeita. Joo, kysy, ota mikrofoni, jotta etäosallistujatkin mahdollisesti kuulee. Ja tosiaan kiitoksia. Mä oon Leena Rinnemaa, kotihoito pohjoisen alueen palvelupäällikkö täältä Turusta. Mua kiinnostaa nämä kuntoutumisen mahdollisuudet ja nämä näkemys, niin kuin yleensä se asenne siihen, mutta että onko teillä semmoista aineistoa, että olette tehnyt, että miten sitten, kun sitä uskoa on ja niitä resursseja tai sitä siirretään siihen tai järjestetään kotihoidossa kuntoutusta tai siellä hoidetaan hyvinkin huonokuntoisia, niin kysehän on myös resursseista. Eli tämä on ehkä semmoinen vähän ikävä kysymys, mutta että mä itse niin kuin sen tosiaan äärellä ja tosiasiassahan, että kun tämä palvelurakennemuutos sitä tehdään, niin kotihoitoon ei ole siirtynyt resursseja. Tämä on mun väite. Ja ihan sitä mä haluaisin tietää, miten THL on tätä selvittänyt, kun siellä on todella intensiivistä hoitoa tarvitsevia asiakkaita kotona, niin miten teidän aineistossa tai oletteko te tehnyt, että niille, jotka onnistuu kunnat hoitamaan todella huonokuntoisia kotona, meilläkin sitä tehdään, mutta kotihoito on tosi tiukilla, niin minkälaisia aineistoja teiltä siitä löytyy? STM:n seminaari 15.9. Helsingissä tästä keskusteltiin ja minua kiinnostaa myös tämä asia. Joo. Eli ilman pelimerkkejä ei myöskään voida tehdä, vaikka me voidaan paljon tehdä ihan sillä tavoitteella ja asenteella. Tavoitteella, asenteella ja osaamisella ja yhteistyöllä, joka on osa sitä osaamista. Joo. Suoraan RAI-aineistossahan ei ole sitä tietoa, että kuinka paljon resursseja, kuinka paljon henkilöstöä on, mutta THL:ssä meidän naapuritiimimme tekee vanhuspalvelujen seurannan tutkimusta, jossa juuri tällä hetkellä on käynnissä toimintayksiköille tullut kysely siitä, mikä on asiakastilanne nyt seurantaviikolla ja mikä on toimintatavat ja miten paljon on henkilöstöä ja minkäkinlaista. Ja se tiedetään vuoden 2016 aineistoista, että
että alueellisia vaihteluita on aika paljon siinä, kuinka iso osa vanhuspalveluhenkilöstöstä on kotihoitoympäristössä. Ja että tämä henkilöstön kotihoitopainotteisuus, siis sen koko alueen koko henkilöstön kotihoitopainotteisuus, aika vähän on yhteydessä siihen, miten paljon säännöllistä kotihoitoa tai intensiivistä kotihoitoa sillä alueella on. Se on jonkin verran siihen yhteydessä, mutta niin kun katsotaan poikkileikkaustilannetta, niin aika vähän. Sä kysyitkin muutoksesta, miten on muutossuunnat, onko todella tapahtunut painottumista kotihoidon puolelle niin kuin olisi toivottua. Ja sitä analyysiä on tehty vähemmän, mutta se, mikä kun edellinen toimintayksikkökysely saatiin ulos, niin se yksi huolestuttava tieto oli, että henkilöstön määrä kotihoidossa ei ollut lisääntynyt ollenkaan samaa tahtia vuodesta 2014-2016 kuin mitä asiakasmäärät oli lisääntyneet. Et huoli on aiheellinen ja jotakin tietoa on, mutta aivan suoraan sitä, että miten sitten se kuntoutukseen asetetut voimavarat olisi näkyneet vaikkapa siinä sitten, että ihmiset todella saadaan parempaan kuntoon, eivätkä tarvitse sitten niin paljon palvelua. No tästä on sitten enemmän niitä esimerkkejä, miten kotikuntoutus toimintamallit niin kuin Eksotessa ja nyttemmin muuallakin Suomessa on sitten toteutuneet. Siellä sitten se tarvepuoli toivotaan, että vähenee, ja kyllähän siitä näyttöäkin jonkun verran on, että niin pääsee tapahtumaan. Et siinä on sitä toiveikkuutta. Et satsaamalla oikeita asioita oikeaan paikkaan voidaan ohjata sitä tarvetta tai sitä ratkaisuja sellaiseen suuntaan, jotka ei välttämättä vaadi niin kuin pitkäaikaista jatkuvaa intensiivistä hoitoa. Tällaisia mahdollisuuksia. Hyvä kysymys. Se kotihoitojoukko, joka on tällä tavalla toimintakyky heikentynyt, se kognitio hieman vaihentunut ja arkiavun tarvetta joko on tai ei ole, sekin, heidän olosuhteensakin vaihtelee kunnasta toiseen. Ja osalla on läheisapua ja osalla ei ole läheisapua, ja tämä on itse asiassa aika iso, ihan samalla tavalla jännästi iso vaihtelu sen alueen mukaan, eikä niinkään sen toimintakyvyn mukaan. No tässä on tapahtunut jo sitten valikoitumista, että osa niistä, joilla ei ole läheisapua, niin on jo siirtyneet sitten ympärivuorokautiseen hoitoon, että se ei ole ihan suoraan siitä omasta toimintatavasta, vaan siitä ratkaisuista, mitä on olemassa, siihen yksilöllisiin. Mutta sitten se yksi osa siitä yhdenvertaisuudesta, että onnistuttiinko siinä, mitä tavoiteltiin, ja yksi, mitä tavoitellaan, kun järjestetään iäkkäälle ihmiselle sitä palvelua, on, että voit elää sitä haluamaasi elämää edelleen tarvitsematta lähteä piipaa kriisihoitoon. Ja sairaalassa käyneitä ympärivuorokautiseen hoivaan siirtyneitä, siis nyt ollaan jo siellä tehostetun asumispalvelun yksiköissä, kuinka moni näistä tarveryhmistä joutui sairaalaan edellisen 3 kuukauden aikana. Ja jälleen kerran, se ei näytä riippuvan siitä, mikä on arkiavun tarve, vaan siitä, mikä on se toimintatapa siinä toimintayksikössä. Aika iso haaste siihen, miten hoidetaan sitä terveyden epävakautta näiden eri tarveryhmien mukaan. Sitten meillä oli vielä se haaste, että se äsken oli käyty läpi sitä, että miten
se palvelu, jota järjestetään, miten se kohdistuu siihen tunnistettuun tarpeeseen, kun oli ensin tunnistettu tarve ja tehty raja-arviointi yhdessä asiakkaan kanssa osallistaen ja ymmärretty sitten vielä pitemmälle, että no miksi tällä ihmisellä on tämä tarve ja ymmärretty vielä, että oliko se kuntoutusmahdollisuutta vai ei. Niin sitten se pitäisi tehdä yhdessä ihmisen kanssa. Ja taas, mitä RAI-vertailutieto voisi antaa tähän? Ja aika vähänhän siinä RAI-vertailutiedossa on sitä, mitä tehdään. Ja varsinkaan sitä, mitä tehdään ihmisen kanssa. Joten varsinaisia numeroita mä en nyt tässä kohdassa sano, vaan näytän nämä haasteet. Se ensimmäinen, mut näistä asioista on palauteraporteissa tietoa ja näistä on palauteraporteissa katsottavissa. Miten hyvin olemme onnistuneet lisäämään ihmisen sosiaalista osallisuutta tai eristyneisyyttä. Meillä on mahdollisuuksia ymmärtää, miten hyvin olemme onnistuneet tässä palvelussa tukemaan tätä asiakasta sillä tarjotulla palvelulla, niin että hän voi jatkaa sitä haluamansa elämää, jossa hänellä ja nyt näillä oli läheisauttajia, kuinka monella läheisauttajalla on jaksamisongelmia. Ja meillä on kysymys siitä, miten ne asiakkaan asettamat tavoitteet on saavutettu, mutta siitä, niin kuin mä sanoin, niin se tieto rupeaa vasta nyt kertymään meille. Meillä ei siitä ole vielä mitään vertailutietoa. Joten kaiken kaikkiaan tämä läpijuoksutus kertoo siitä, että käyttämällä RAI-vertailutietoa, palauteraportteja, vertailutietokantoja viisaalla tavalla, voidaan saada käsitystä siitä, mikä on, miten yhdenvertaisesti olemme onnistuneet järjestämään palveluja. Olemmeko omassa asiakasjoukossamme onnistuneet tarjoamaan apua myös niille, jotka on jonkin erityisen palvelun tarvitsijoita. Siinä on raja. Koska meidän toimintayksiköt on aika pieniä, niin sitten jos sitä ruvetaan pilkkomaan vielä pienemmiksi, niin sitten vertailutieto, joka on aina keskiarvoja ja lasketa, niin sitä ei oikein enää voida tehdä. Siis se, että miten jonkun kotihoitotiimin on onnistunut hoitaa omassa hoidossaan olevat jonkin erityisen tarveryhmän asiakkaat. Se on sellaista vertailutietoa, johon niin kuin meidän numerot ei ulotu, vaan se täytyy ymmärtää siellä paikan päällä keskustellen tiimin kesken, miten olemme onnistuneet näiden erityisasiakkaiden kanssa. Mutta isommissa yksiköissä kunnissa tämä onnistuu ja sitä voidaan tehdä. Ja sitten siitä, että kuinka hyvin olemme onnistuneet tarjoamaan ja miten hyvin meidän yksikkömme vertautuu siihen, mikä on valtakunnallisesti niin kuin keskiarvo tai tapana tai olemmeko parhaiden joukossa vai huonoimpien joukossa. Tästä asiasta RAI-välineistö ja THL:n tarjoama vertailutieto antaa mahdollisuuksia ottaa noita tosissaan, niitä haasteita, että järjestämme palveluja ihmisille heidän tarpeidensa mukaan yhdenvertaisesti. Ja jos te otatte tosissaan sen, mitä tuossa alkukyselyssä vastasitte, että parhaiten niistä ehdotetuista välineistä edistää se, että asiakas otetaan mukaan, niin sitten asiakashan ei otetaan mukaan, ei vaan siihen arviointiin, vaan myös siihen palveluiden suunnitelman tekemiseen. Tällaisilla ajatuksilla haastetaan siihen, että RAI-välineistöstä on hyötyä siihen itse asiakastyöhön, sen ymmärtämiseen, että mitkä kriteerit, että millä kriteereillä mitäkin palvelua kenelle tarjotaan ja miten muotoillaan ne juuri hänen tarvitsemansa ratkaisut, mutta sitten myös siinä, miten pomot
huolehtii siitä, että oma tiimi tekee tämän mukaista työtä ja että miten koko alueen, ja tässä tapauksessa siis Varsinais-Suomen, kaikki tiimit puhaltaa yhteen hiileen ja tekee sitä sillä lailla, että lopputulos on yhdenvertaisesti ja asiakkaat osallisia. Kiitos.